No niin, nyt menee nauhalle. Eli tänään meillä on vielä ihminen ja lähipiiriteema ja tunteet. Tunteet. Mitä on tunteet? Mitä ne on? Mitä on tunteet? Esimerkiksi kun olet iloinen tai surullinen. Tai kyllä. Feeling. Joo, feelings, kyllä, joo. Erilaisia tunteita. Voi olla positiivisia tunteita tai negatiivisia tunteita. Joo, kyllä. Hyvä. Sä voit nekin aloittaa. Täällä on, mä sanon sulle näin, että sä näytät tänään vähän surulliselta. Sä näytät tänään vähän surulliselta. Onko sulle tapahtunut jotakin? Onko jotakin tapahtunut? Niin mitä sä vastaat? Okei. Tänä aamulla minä menin auton paikkaan ja sitten mä näin, että mun auto ei toimi ja se ei avaa. Käynnisty, ei käynnisty. Joo. Ja sitten mä olin myöhässä kurssilla ja siksi mä olen surullinen. Okei, joo. Siksi mä olen surullinen. Kyllä, sä näytät surulliselta nyt. Joo. Selvä. Hyvä. Kiitos, Negin. Ja Tui, tiedätkö, mitä tarkoittaa sana harmittaa? Se voi olla, että se ei ole niin tuttu sana. Harmittaa. Harmittaa tarkoittaa jotain. Ei hyvin. No niin. Tapahtui. Joo, se on niin kuin joku sellainen... Joku ei ole mukava asia tai sulla, sä et ole vihainen, mutta sä olet vähän niin kuin, ei surullinen, ei vihainen, mutta ei ole positiivinen asia. Joo. No nyt mä kysyn sulta, että mikä sua harmittaa tänään? Ei tarvi olla totta. Aamulla kun... Heräisin. Haluan tehdä kahvia, mutta kahvikeitin ei toimi. Se on kamalaa. Joo. Tosi paha juttu. Siksi mulla ei ole kahvia aamulla. Joo. Sä voit sanoa ehkä niin, että siksi mä en saanut aamukahvia. Joo. Juotko sä normaalisti paljon kahvia? Joo. Joo. Sama minulla. Jos ei saa aamukahvia, niin on huono päivä. Joo. Minäkin. Sitten minua harmittaa. Hyvä. Kiitos. Kiitos, Tui. Kokai, sulle... Toi numero 3. Sä olet tosi iloisen näköinen. Sä olet tosi iloinen tänään, iloisen näköinen. Sä näytät iloiselta. Mitäs no. nyt? Miksi? Mä kuulen, että ensin kuussa, että palkka nousee. Oi, sehän onneksi olkoon. Sehän on hyvä uutinen. Ensi kuussa mun palkka nousee. Tai sitten sä voit sanoa, että mä saan palkankorotuksen. Molemmat. Se oli ihan oikein, mitä sä sanoit, mutta voi sanoa myös toisella tavalla. Mä saan palkankorotuksen. Joo. No mitäs sitten? Aiotko juhlia? Ja.
Oh, joo. Ei. ei saanut, on mikä korona tilanteet, se ei saa juhlia. Eikä? Joo, se on totta. ei voi juhlia, mutta ehkä voi olla vain iloinen. Joo, kyllä iloinen. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitos, Kokai. No sit Negin, sä olet... No, mutta anteeksi, tuo, mikä näkyy minun nimi, sen, mikä actually, se Kukkai, mutta en osaa vaihtaa tuon nimi. Okei, okay, joo, Kukkai. joo, Kukkai. Se pitää Kukkai. Olla se K-U-K. Joo, K-A-I, joo. Okei, okay, hyvä. Kiitos, kun sanoit. Hyvä. Mä yritän kiitos. Muistaa. Selvä. Hyvä. No Negin, sä olet tosi väsyneen näköinen. Sä näytät tosi väsyneeltä. Sä olet tosi väsyneen näköinen. Onks jotain sattunut sulle? Joo. Ehkä... Mä en ole nukunut viime yönä pääkipeän ja selkäkipeän takia. Okei. Eli sit sä voit sanoa kyllä näin, että pää- ja selkäkivun takia, kyllä. Voi harmi se... Otitko sä jotakin lääkettä tai onko joku syy, miksi oletko sä tehnyt jotain fyysistä, että lihakset ovat jumissa? Joo, mä treenaan paljon. Aha. Menen kuntosalille ja siksi mulla on selkäkivu. Joo, lihakset ovat jumissa ja ehkä siksi selkä. On kipeä. No pidä välipäivä. Joo. Nyt. Selvä, hyvä. Kiitos Negin. Tui, onko tuttu sana innostunut? Innostunut. Joo. Joo, umara. Joo. Oletpa sä innostuneen näköinen. Sä olet innostuneen näköinen. Mitä on tapahtunut? Mun ustava soittin minulle eilen ja satoi hän käy minulle ensi viikolla ja hän sanoi hän on ulatus minulle mutta mä En tiedä, mitä se on. Joo, koska se on yllätys, niin sä et tiedä. joo, siksi on innostunut. Siksi mä olen innostunut. Sanoitko sä, että hän tulee ensi viikolla? Joo, joo. Ensi viikolla. Joo. Mihinkäs noi katosi tuossa? Mun ystävä soitti mulle eilen ja hän sanoi, että hän tulee ensi viikolla. Tuleeko hän kylään sinun luokse? Joo. Stay. Mitä stay? Joo, hän jää. Hän jää. Hän jää. 2 päivää. Okei. Okay. Luksini. Joo. Silloin kun sä sanot, että hän jää johonkin ja sitten on niin kuin pitkä aika, niin sä sanot 2 päiväksi. Joo. Hän jää 2 päiväksi. Toi on niin kuin se, että se aika on pitkä. Esimerkiksi mä menen ystävän luo viikon lopuksi. Se tarkoittaa, että perjantaista sunnuntaihin 3 päivää. Joo. Toi on hyvä fraasi. Joo, hän jää 2 päiväksi. No, ymmärrän, että sä olet innostunut tästä asiasta. Hyvä juttu. Sulle vielä yksi. Älä ole surullinen. Älä ole surullinen. Kyllä se siitä.
kaikki kääntyy vielä hyväksi. Miten sä reagoit? Ehkä joku on kuollut. Joo. Mitä sä sanot, jos sä olet itse surullinen ja mä sanon sulle näin, että kyllä se siitä, ei se mitään. Kaikki kääntyy hyväksi. Everything will be alright after some time. Kaikki kääntyy hyväksi. Niin mitä sä vastaat minulle? Joo, se on... Mikä pitää? Kyllä se siitä. Niin. Voisitko antaa esimerkiksi tilanteen? Mä ajattelen, että tässä on juuri se, että se tilanne voi olla vaikka sellainen, että sun ystävä on sairas tai voi olla, että joku läheinen on kuollut tai jotakin. Niin. Mutta ehkä joku ystävä on sairas tai sitten sulla on ollut jotakin probleemia. Joku voi olla vaikka autorikki, joku ei tarvitse olla iso asia, vaan se voi olla joku asia on ongelma sulle ja sä olet surullinen, niin tämä vastaus on ihan hyvä. Joo, kyllä se siitä varmaan. Joo. Huomenna on parempi päivä. Kyllä. Joo. Aivan, okei. Okay. Joo. Onko nämä fraasit sulle tuttuja? Kyllä se siitä. Kaikki kääntyy. Kyllä, mä tottu. Joo. Joo, ja täällä on vielä... Tässä voi sanoa, että älä ota sitä niin raskaasti, se ei ole mitään henkilökohtaista, se ei ole mitään persoonaan, vaan älä ole huolissasi. Niin siellä vähän samanlaisia fraaseja. Joo. Joo. Hyvä, selvä, kiitoksia. Kiitos. No sitten mennään eteenpäin ja tällä mä laitan teille nyt erilaisia tunteita tänne ja nyt Negin, kerro, mikä tunne tässä on, mitä he tekevät ja mikä tunne on kyseessä? Ehkä se on rakkaus. Mm-hmm. Ja he rakastavat heitä. Hyvä, joo. Ja siinä sä voit sanoa, että he rakastavat toisiansa. Joo. He rakastavat toisiansa. Kyllä, joo. Onko sulla joku esimerkki, mitä sä rakastat? Ei tarvitse olla ihminen, vaan se voi olla monta asiaa. Esimerkiksi talvi tai kesä tai lapsi tai mikä vaan. Mitä sä rakastat? Mä rakastan opiskella suomea. Oi. Mutta se on vaikea. Joo. Se on ehkä alussa vaikeaa, mutta siitä tulee joka päivä vähän helpompi. Joo. Mä rakastan suomen opiskelua tai sitten helpompi tapa voi olla, jos käyttää verbiä tykkää, niin mä tykkään opiskella suomea. Silloin sä voit laittaa sen tähän tykkään opiskella, niin heti perään sen verbin. Mutta rakastan suomen opiskelua, niin... Sitten sanajärjestys on hyvä vaihtaa. Kyllä. Tunne on rakkaus. Se on tosi voimakas tunne. Kiitos. No sitten Tui, mitä sä ajattelet? Mikä tunne tässä on? Mitä hän tuntee? Eka hän tunnee innostunut. Ei innostunut. Ehkä ei. Harmi, joo, harmi tai häntä harmittaa, voi olla, joo. Harmittaako sua joku tänään? Ei, en. Joo, miten sä sanot sen? Mua ei? Mua ei harmita. Joo, ja miten sä sanoisit nothing? Ei mitään. Joo,
Joo, ei mikään. Mua ei harmita mikään nyt. Kyllä, joo. Voi olla harmi tai ehkä hän on vähän epäluuloinen. Hän ei ole varma jostakin ja epäluuloinen tuohon i vielä. Noin. Ehkä, mutta ehkä häntä harmittaa. Se on ihan mahdollista. Mikä tunne täällä on? No, pelottaa. Joo, kyllä. Joo, pelottaa. Pelkää. Joo, häntä. Olen pelkää tuo pihmeä. Joo, joo, häntä pelottaa, hän pelkää. Pelkäätkö sä pimeää? On, kyllä, minä pelkään. Joo. Minä olen. Joo, se on ihan oikein. Sä voit sanoa, että mä pelkään pimeää tai sitten mua pelottaa pimeässä. Mutta molemmat on ihan hyvä. Mikäs tämä ghost, mikä se on suomeksi, tiedätkö? En minä tiedä. Mikä se on? Sillä on monta nimeä. Sama niin kuin kummitus. Kummitus, joo, kummitus. Ainakin lapset sanoo kummitus. Tai sitten sillä on nimi haamu tai aave. Mutta mä pelkään pimeää tai mä pelkään pimeässä. Mua pelottaa pimeässä. Joo, hyvä. Kiitos. Sitten Neginille tulee täällä. Tää on ehkä voi olla sairaskin hän. Mitä hän tuntee? Mikä tunne? Ehkä hänellä on sydänkohtaus. Joo, jos on sydänkohtaus, niin mitä hän tuntee? Mikä se on se, mitä täällä sydämessä on? En tiedä. Kipu. Kyllä. Kipu. Kipu voi olla sellainen vähän pienempi, mutta nekin sitten, jos on oikein iso, se on niin kuin pain, niin oikein paljon kipua, niin sillä on toinen nimi. Oletko kuullut sana tuska? Tuska. Ei. Joo. Molemmat sopii. Siellä on kipua rinnassa tai sitten voi olla iso tuska. Se on, tuska on enemmän. Tunnetko sä kipua nyt? Ei tunne. Hyvä. En tunne. Joo, onneksi et tunne nyt kipua. Ja se voi olla joskus myös sellainen, jos on esimerkiksi rakkaus ja sitten rakkaus loppuu, niin sitten voi tuntea myös kipua ja tuskaa, mutta se voi olla fyysinen asia. Mutta en tunne kipua nyt, se on hyvä. Okei. Entäs sitten Thuy, mitä hän tuntee? Mikä tunne tässä on? Hän tuntee surullista. Joo, joo. Tunteen nimi on suru, se on lyhyt, mutta hän on surullinen. Milloin sä olet surullinen? En muista. Viime vuonna. Joo. Ehkä viime vuonna. Joo. Me ihmiset ollaan aina joskus surullisia. Se voi olla joku konkreettinen asia, mitä tapahtuu, tai sitten esimerkiksi Suomessa on pimeää talvella, niin sekin voi tehdä monet, ja tietysti koronan takia ja monia muita asioita viime vuonna. Oletko sä sellainen positiivinen persona, että et ole usein surullinen? Normaalisti olen positiivti. Joo, olen persona. Joo, positiivinen. Laitetaan noin, positiivinen. Ja sitten mä tarjoan sulle myöskin sellaista sanaa myönteinen.
myönteinen. Eli sulla on myönteinen asenne. Se tarkoittaa sitä, että sä olet positiivinen. Se on hyvä sana myös siihen. Hyvä. Mitä sä ajattelet, että hän tuntee? Onko harmita? No voi nollo. Nollo. Okei, joo. Nolo voisi olla hyvä. Nolo, joo. Ja sitten voi olla, että harmi myös. Ja sitten toi nolo on vähän. Joo. Et jos on oikein paljon, on tehnyt joku tosi paha asia, niin tiedätkö sanan? Alkaa H-olla. Hämmäs. Ei. No sekin on hyvä sana, joo. Joo, se on toinen sana, mutta hyvä sana sekin, mutta häpeä. Häpeä. Ai, en joo. Minä tietänyt. Joo, no niin, nyt uusi sana. Häpeä. Kyllä, ja sä voit sanoa, että hän häpeää. Hän häpeää. Miksi hän häpeää? Mitä hän teki? Koska hän, hän näyttää... mikä se on? Se normaalisti hän eikä pestä itse vai mikä nuoli itse. Joo, joo. Hän häpeää, koska onko hän likainen? Ai, okei. Okay. Hän on likainen. Ehkä hän on likainen, koska normaalisti hän pesee itsensä. Kyllä. Joo, hän pesee itsensä. Milloin sä olet, onko sulla usein sellainen tilanne, että sä vähän olet nolo tai häpeät jotakin? Joo, kyllä. Millaisessa tilanteessa? Se on laita takki. Se on työt. On käännä väärinpäin. Väärinpäin, okei, joo. Laita työ. Kyllä, ja... Joo. Ja työkaveri, mitä hän on huomasin. Ja kertoo minua. Joo, sen ja kertoo minulle. Tiedätkö, Kookai, mulle tuli mieleen, kun mä olin nuori. Mä asuin silloin Naantalissa Turussa ja oli tällainen kylmä pakkanen ja mulla oli pitkä takki, pitkä talvitakki ja sitten mä menin töihin ja mä huomasin töissä, että mulla ei ole housuja. Anteeksi. Joo, se oli noloa. En muistanut, koska paljon vaatteita ja sitten mä töissä huomat, voi ei ole housuja. Kyllä todella nolo. Tosi nolo tilanne, kyllä. Joo, nolo. Minä häpesin. Voi sanoa, että minä häpesin. Häpesin. Kyllä. Okei, hyvä. Kiitoksia. Puhdistetaan toi ja sitten tulee Neginille tällainen tunne. Mitä sä ajattelet, Negin? Mikä tunne tämä on? Iloinen tai yllättynyt. Hyvä, joo. Voi olla iloinen, yllättynyt. Joo. Tuleeko mieleen joku muu sana vielä? En tiedä. Ehkä pelko. Joo, mä luulen, että tämä on positiivinen. Ehkä tämä ei ole pelko. Että se voisi olla niinku hämmästynyt. Onko se tuttu sana? Joo. Joo. Miksi, mitä sä ajattelet, miksi hän on hämmästynyt? Hänen vanhemmat ostavat hänelle ehkä uusi auton, uuden auton. Kyllä, joo. Sitten voi näyttää tältä ehkä joku uusi auto. Vanhemmat ostivat hänelle uuden auton. Milloin sä itse olet ollut viimeksi hämmästynyt tai yllättynyt?
En muista. Ehkä viime vuonna. Joo. Ehkä viime vuonna, joo. Tykkäätkö sä yllätyksistä? Joo, tykkään. Joo. Millainen on sun mielestä hyvä yllätys? Ehkä syntymäpäivä yllätys on hyvä. Joo, syntymäpäivä yllätys. Mitä sä haluaisit saada? Onko paras, että sä et tiedä? Joo, se on parempi. Joo, eli silloin se voi olla melkein mitä vaan. Joo. Joo, okei, hyvä. Kiitoksia. Ja seuraava. Tämä on vähän sama, mutta ei ihan sama. Tui, sä voit sanoa nämä kaksi ja kerro mulle, mikä tunne ja onko näissä kahdessa tunteessa jotakin eroa. Mitä Tui ajattelet? Mikä tämä olisi? Anta. Ilahduta. Mm. Se voi olla ilahduttaa, joo. Häntä ilahduttaa joku. Mikä häntä ilahduttaa? Onko se sama iloinen? Joo, oikeastaan toi ilahduttaa, se on ehkä sellainen vähän pieni, mutta sitten hän on iloinen, niin se on ehkä vähän enemmän. Miksi hän on iloinen? Koska hän huomaa, hän on raskana. Okei, okay, huomaa. Joo, tämä ilme sopii hyvin. Huomaa, että hän on raskaana. Kyllä. Hän on iloinen, koska hän huomaa, että hän on raskaana ja häntä ilahduttaa raskaus, voi sanoa näin. Joo, mutta sitten täällä on tämä toinen, joka on vähän samanlainen. Niin onko tässä jotain eroa? Onko tämä myös ilo vai voiko tämä olla jotakin muuta? Ehkä se on vähemmän iloinen. Jännittynyt, joo. Voi olla jännittynyt. Mä ajattelin, että tämä olisi onnellinen, mutta joo. Jännittynyt voi olla hyvin. Mutta joo, kyllä, jännittynyt voisi olla myöskin sellainen. Mutta onko tämä kuitenkin positiivinen sun mielestä? Joo, niin mäkin ajattelen, että on semmoinen pieni jännitys on ihan hyvä. Ehkä hän on menossa estradille jonnekin esittämään jotakin. Ehkä tämä on poika. Mitä tämä poika tuntee? Poika tuntee vihainen. Joo, hän näyttää tuntee vihainen. Voi olla vihainen. Mikä on sellainen niin kuin hermostunut? Voi olla hermostunut. Mikä on niin kuin dislike? Tai dislike. En tykkää. suuttunut. Voi olla suuttunutkin. Ja sitten sellainen kuin inho. Inho. Onko tuttu sana? Joku ei ole kiva. Joo. Miksi hän on vihainen tai hermostunut tai suuttunut tai miksi hän inhoaa jotakin? Eikä äiti laita hän istua paikka, lasten paikka. Joo, tämä on turvaistu. Turvaistu paikka, eikä hän ei tykkää. Joo, ilme kertoo. Tämä, niin kun kasvoilla on tällainen joku, se on ilme. Ilme. Minkälainen ilme. Formi kasvoissa on, niin ilme. Ilme kertoo. Joo.
on sellainen vähän paha ilme hänellä kasvoilla. Kyllä. Monet lapset ei kauheasti tykkää siitä turvaistuimesta. Hyvä. Sitten kiitos Kokai Negin. Täällä on tällaisia erilaisia sanoja, ja nämä ovat myös, nämä kertovat myös ehkä sitä fysiologista tunnetta tai sitä emootiota, sitä psyykkistä tunnetta. Mutta tässä on ihan oma tällainen struktuuri, eli kun sä kerrot tunteista, niin aika usein me puhutaan puhekielessä tällä tavalla, että esimerkiksi jos mulla on pissahätä ja mä haluan mennä vessaan, niin mä sanon, että mua pissattaa ja sitten mä menen sinne vessaan. Eli tässä kun nekin valitse joku näistä, mitä sä nyt ehkä tunnet. Onko näissä joku sellainen, mitä sä tunnet tällä hetkellä? Ja sitten kerro, miksi. Eli mua pissattaa, koska mä join esimerkiksi 3 kuppia kahvia ennen oppituntia. Entä sinä? Miltä susta tuntuu Negin nyt? Mua paleltaa, koska on pakasta nyt. Joo, mua paleltaa. Ja se on vähän sama kuin tässä kuvassa. Mua paleltaa, on kylmä. Joo, täytyy pukea lämpimästi. Onko tämä tuttu tapa sanoa? Joo. Joo, käytät näitä. Joo. Selvä. Entäs Tui, miltä susta tuntuu nyt? Mua nukuta, koska en nukkunut hyvin viime vuonna. Joo. Oliko sulla joku syy, miksi sä et nukkunut hyvin? On tapahtunut joskus. Joo, et vain saanut hyvin unta viime yönä. Joo, hyvä. Mua nukuttaa, se on hyvä. Joo, kyllä. Joo, miksi? Mua hermo, koska koira pissaa lattialle. Ai kauheeta. Koska koira pissaa lattialle. Tialle. Joo, no minuakin hermostuttaisi kyllä, jos näin kävisi. Okei, koska koira pissaa lattialle. Onks Kokai kaikki sanat tuttuja? Haluatko kysyä? Hermostuttaa. Onko se on sama hermostuttaa 2 kertaa nyt? Joo, se on, kyllä. Joo, siinä on 2 kertaa vahingossa. Joo, kaikki sana on tottunut. Joo, okei. Entäs Negin ja Tui? Onko kaikki kutittaa, oksettaa? Mitä kutittaa? Tarkoittaa. Jos mua kutittaa. Kutittaa, haluan tehdä näin. Kutittaa, se voi olla joku ekseema esimerkiksi, niin sitten mua kutittaa. Eli mua kutittaa, koska mulla on esimerkiksi allergia. Itsi? Joo, kyllä. Hyvä. No sitten vielä, tässä on meillä lista aika tavallisista tunteista, mutta täällä on vielä lopussa on muutama kuva. Tästä puuttuu yksi aisti. Nämä on aistit. Ja tässä pitäisi olla vielä haju, eli mikä tämä aisti on? Sä voit Tui sanoa nämä aistit. Mikä tässä ensimmäisessä kuvassa tai kuvassa, jota mä näytän nyt, niin mikä aisti tämä on? Ne on kuulo. Kyllä, se on kuuloaisti. Onko sulla hyvä kuulo? Eikä ei, eikä en. Oletko sä kuunnellut paljon musiikkia?
Joo, joskus kun uusinko kotona. Se on toi haju, minkä mä kirjoitin tuohon erikseen, niin hajuaisti, eli mä haistan jotakin. Mä haistan esimerkiksi kukkaa. Joo. Se on haju. Ja maku oli se, mä kirjoitan huonosti tähän, ruoka. Mikä sitten, jos mä kosketan toista ihmistä, mikä aisti se on? Onko se tunto? Se on tuntoaisti, kyllä. Tämä on tunto. Ja no sitten viimeinen lotto, arpoi. Viimeinen on tämä aisti. Se on näköaisti. Näköaisti, kyllä. Joo. Mikä on sun paras aisti? Mikä on sun hyvä aisti? Eka makuaisti. Okei, joo. Makuaisti on tarkka. Joo. Tässä on teille vähän avuksi muutama verbi ja sitten miten sitä käytetään. Ja esimerkiksi voi sanoa, että vaikka tuossa on sitruuna, niin sitruuna maistuu. Tämä on vähän vaikea esimerkki. Mikä? Joo, hapan olisi se sana ja sitten mä tarvitsen täältä tämän miltä, niin happamalta. Se on vähän vaikea sana toi hapan. Se on huono esimerkki siksi, mutta miltäs maistuu kakku sinun mielestä? Suklaakakku. Suklaakakku maistuu liikaa makealta. Ahaa. Sä et tykkää. En tykkää sen. Joo, se maistuu liian makealta. Kyllä, joo. Eli sä sanot sen näin, maistuu makealta, liian makealta. Se on hyvä lause. Selvä, hyvä. Entäs Negin, miltä esimerkiksi ruusu haisee tai tuoksuu? Tai musiikki, miltä musiikki kuulostaa? Se tuoksuu hyvältä. Joo. Miltäs musiikki, mistä musiikista sä tykkäät? Ehkä popista. Miltä popmusiikki kuulostaa sinun mielestä? Se kuuluu... en tiedä. Onko ihana, hauska, mukava? Joo, hauskalta. Vaikka näin, hauskalta. Tässä on teille vielä kotitehtävä. Sä voisit miettiä, että miten sä puhuisit. Toi A on, että mikä saa sinut hyvälle tuulelle, mistä tulee hyvä moodi, mistä tulee hyvä mieli. Tai sitten, miten sä selviät surusta. Jos sä olet surullinen, mitä sä teet, että se menee pois. Tai sitten, millainen sä olet silloin, kun sä olet vihainen. Mikä on sun pelko, mitä sä pelkäät. Onko joku asia, mitä häpeät. Tai sitten, mitä sä voisit kertoa sinun rakkaudesta. Se voi olla ihan mikä asia vaan. Se voi olla vaikka Nalle Karhu lapsena tai joku muu, mutta sä voisit miettiä, miten sä puhut näistä. Haluaisitteko kysyä vielä? Nyt lopetellaan tuntia, niin onko joku kysymys vielä näistä, mitä me treenattiin tänään? Kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moi. Kiitos. Moi. Kiitos.